Hyvät ystävät, tänään on toinen sunnuntai pääsiäisestä ja vietämme hyvän paimenen sunnuntaita. Raamattu sanoo, että hyvä paimen on sellainen, joka antaa henkensä lammasten edestä. Palkkapaimen, kun hän näkee vaaran tai pedon uhkaavan, hän pakenee ja jättää lauman, mutta hyvä paimen on valmis vaarantamaan itsensä ja elämänsä lampaiden puolesta. Tällainen hyvä paimen Jeesus Kristus meillä on. Tänään saamme kuulla saarnaajana maallikkosaarnaaja Seppo Salmea. Seppo Salmi toimii myös suurpetoyhdysmiehenä ja jotakin hyvän paimenen sunnuntaihin sopivaa tässä on, nimittäin hetki sitten kuulimme uutisista, kun haavoittunut karhu liikkui Lappeenrannan alueella. Suurpetoyhdysmiehenä Seppo johti sitten tuon haavoittuneen pedon lopettamista, niin tuo eläin pääsi kärsimyksistään eikä myöskään aiheuttanut vaaraa ihmisiin. Tervetuloa seuraamaan tätä Jumalan palvelusta. Jumala, siunatkoon tämän yhteisen hetken. Näin me pyydämme Jeesuksen nimessä. Aamen. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Hyvän paimenen sunnuntain johdantosana on Johanneksen evankeliumin 10. luvusta jakeesta 14. Jeesus sanoo, minä olen se hyvä paimen ja minä tunnen omani ja minun omani tuntevat minut. Olemme tänään kokoontuneet hyvän ja pyhän Jumalan kasvojen eteen. Jumala kutsuu meitä tutkimaan sydäntämme. Haluan tänään johdattaa meitä tutkimaan kukin omaa sydäntämme Sionin kanteleen laulun 199 sanoin. Tässä laulussa puhutaan hyvästä paimenesta ja
lampaasta, joka eksyy hyvän paimenen laumasta. Tässä laulussa on varsin vakavat sanat, mutta kun ensimmäisiä kertoja kuuntelin tätä laulua, niin ihmettelin, että tuo sävel on kummallisen kepeä. Sitä voisi vaikka tanssia. Ja mietin sitten paljolti sitä ristiriitaa. Miten voi olla näin kepeä sävel ja noin vakavat sanat? Luen nyt nämä sanat. Paimenen seurasta eksyin korpeen ja harhailin, kun epäuskoni vuoksi hoitonsa unohdin. Niin jätin taakseni laitumen ja hylkäsin hyvän paimenen. Kun luulin tietäni oikeaksi, en pelännyt. Kun musta muutettiin valkeaksi, en epäillyt. En kuullut paimenen huutoa, vaan oman tahtoni neuvoja. Niin piikki pensaaseen kiinni kierryin, jäin vangiksi ja jalopeuralle suuhun jouduin sen saaliiksi. Se repi kylkeni hampaillaan ja minut raateli raivoissaan. Näin synnin kourissa minut näki ja armahti. Jeesus, hän lempeä paimeneni ja pelasti. Hän löysi lampaansa kärsivän ja kaatoi tuon pedon hirveän. Iloiten nosti hän olallensa, ei kysellyt, vaan kantoi kotiinsa helmassansa, ei syytellyt. Vei minut vihreille niityille ja virvoittaville vesille. Hän ainoastaan on armahtanut, hän rakastaa. Minulle kaiken on lahjoittanut ja lahjoittaa. Hän minut osti jo verellään, vie kerran taivaaseen sylissään. Myöhemmin olen miettinyt, että siihen kepeään säveleen saattaa olla kaksikin hyvää syytä. Ensiksi on niin, että monta kertaa me ollaan sellaisessa kevytmielisessä sävelmässä, kun me tehdään ajattelemattomia asioita, eksytään pois siltä kaidalta tieltä, johon meidät Jumalan lapsina on kutsuttu, ja harhaudutaan pois siitä Jeesuksen laumasta. Se on sellaista kevytmielisyyttä. Mutta sitten voi ajatella myös toisella tavalla. Kun meidät on nostettu takaisin laumaan, kun me olemme päässeet hyvän paimenen seuraan, silloin voi taas laulaa iloisin mielin. Mutta silloin se on sellaista toisenlaista iloa. Ei kevytmielistä iloa, vaan aitoa iloa. Ja se tie siihen aitoon, kestävään iloon kulkee synnin tunnustuksen kautta. Käykäämme sen tähden nyt yhteiseen synnin tunnustukseen, joka on tänään numero 703. Laupias Jumala, rakas taivaallinen Isä, joka olet kärsivällinen ja pitkämielinen, ja annat armossasi anteeksi pahat teot, rikkomukset ja synnit. Me olemme tehneet syntiä, olleet jumalattomat ja rikkoneet sinun tahtoasi vastaan. Mutta älä muistele pahoja tekojamme, äläkä viivytä armahdustasi, sillä me olemme joutuneet hätään ja ahdinkoon syntiemme vuoksi. Auta meitä, Jumala, nimesi kunnian tähden. Pelasta meidät ja anna kaikki syntimme anteeksi. Anna meille pyhän henkesi armo, että luopuisimme syntisestä elämästämme ja saisimme luonasi iankaikkisen elämän. Poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Aamen. Jumalan sana vakuuttaa meille. Olkaa hyvässä turvassa, sillä kaikille katuvaisille sanoo Herra. Vaikka teidän syntinne ovat veriruskeat, tulevat ne lumivalkeiksi. Vaikka ne ovat purppuran punaiset, tulevat ne villan valkoiseksi.
sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Sen tähden, poikani tyttäreni, ole turvallisella mielellä, näin sanoo Jeesus, sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Ja Jeesuksen Kristuksen ja hänen kirkkonsa palvelijana julistan sinulle tämän synninpäästön Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Rukoilemme nyt yhteisten asioiden puolesta. Pyhä kaikkivaltias Jumala, me kiitämme sinua kaikista lahjoistasi, mutta erityisesti siitä, että pojassasi Jeesuksessa Kristuksessa olet vapauttanut meidät synnin ja kuoleman vallasta. Anna pyhän henkesi varjella seurakuntaasi totuudessa ja synnyttää siinä uskoa ja rakkautta. Varjele seurakuntasi palvelijat puhtaina opissa ja elämässä. Valaise pyhällä hengelläsi kaikkia Jumalan sanan palvelijoita ja opetustehtävissä olevia. Rukoilemme kristillisen lähetystyön puolesta kaikkialla maailmassa. Siunaa evankeliumiyhdistyksen työtä. Rukoilemme myös ystävätahojemme Joonan seurakunnan ja Pysäkki ry:n puolesta. Tahdomme siunata omaisuuskansaasi Israelia. Pyydämme koteihimme rakkautta, siunaa lapsia ja nuorisoa. Ohjaa kasvatustyötä kouluissa ja nyt sitä, mitä tehdään koulun työnä kodeissa vanhempien ja isovanhempien voimilla. Rohkaise rippikoulun nuorisoa iloisesti tunnustamaan uskonsa. Siunaa tämän kesän rippikoulut, että ne voitaisiin jollakin mielekkäällä tavalla toteuttaa. Avaa ovi Herran pyhälle ehtoolliselle ja avaa sydämet ymmärtämään, mitä Jeesus meille ehtoollisen kautta lahjoittaa, kun hän on läsnä ja antaa armonsa. Varjele ja siunaa tasavallan presidenttiä, eduskuntaa ja maan hallitusta. Anna vallan käyttäjille vastuun tuntoa ja oikeamielisyyttä.
säilytä keskuudessamme lain ja oikeuden kunnioittaminen, velvollisuuden tunto, sovinnollinen mieli ja hyvät tavat. Tee kansamme kestäväksi ja olomme turvalliseksi. Siunaa kaikkia niitä, jotka asuvat tässä maassa ja sitä työllään rakentavat. Kaikkivaltias Jumala, varjele maatamme ja kansaamme kulkutaudeista, katovuosista, työttömyydestä, sodasta ja rauhattomuuksista. Estä työ- ja liikennetapaturmat ja muut onnettomuudet. Anna maan kasvulle suotuisat ilmat. Muista armossasi kaikkia köyhiä, yksinäisiä, leskiä ja orpoja, sairaita ja kärsiviä, surevia ja ahdistettuja. Kuule myös ne hiljaiset huokauksemme, jotka me rukoilemme toinen toistemme puolesta. Rakas taivaallinen Isä, kiitos siitä, että sinä olet luvannut kuulla myös meidän huokauksemme. Rohkaise ja lohduta niitä, joita Kristuksen nimen tähden tänäkin päivänä vainotaan. Pyydämme sinun apuasi Syyrian kristityille. Siunaa kirkkomme ja koko kristikunnan tulevaisuus niin, että pääsemme jatkamaan evankeliumin työtä täällä kotona ja ulkomailla. Kokoa kansasi kaikista maan ääristä valtakuntaasi ja auta meitä valvoen ja rukoillen odottamaan Herramme Jeesuksen Kristuksen paluuta. Ja kun kerran meidän lähtöhetkemme joutuu, niin sinä, elämän ja kuoleman Herra, auta meitä uskossa turvautumaan siihen, että poikasi Jeesus Kristus on edestämme kuollut. Vie meidät perille kirkkauteesi, missä saamme kiittää sinua iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Päivän ensimmäinen lukukappale on Jeremian kirjasta luku 23, jakeet 1-4. Voi paimenia, jotka hukuttavat ja hajottavat minun laitumani lampaat, sanoo Herra. Sen tähden näin sanoo Herra, Israelin Jumala, paimenista, jotka kaitsevat minun kansani. Te olette hajottaneet minun lampaani ja karkoittaneet ne pois, ettekä ole pitäneet niistä huolta. Katso, minä pidän huolen teidän pahain tekojenne rankaisemisesta, sanoo Herra. Ja minä kokoan lampaitteni tähteet kaikista maista, joihin olen ne karkoittanut, ja tuon ne takaisin laitumelleen, ja ne ovat hedelmälliset ja lisääntyvät. Ja minä herätän heille paimenia, ja ne kaitsevat heitä. Eivät he enää pelkää, eivätkä säiky, eikä heistä yhtäkään puutu, sanoo Herra. Tämä on Jumalan sana. Thank you.
Päivän toinen lukukappale on Pietari ensimmäisen kirjeen 5. luvun jakeet 1-4. Vanhimpia teidän joukossanne minä siis kehoitan, minä, joka myös olen vanhin ja Kristuksen kärsimysten todistaja ja osallinen myös siihen kirkkauteen, joka vastedes on ilmestyä. Kaitkaa teille uskottua Jumalan laumaa, ei pakosta, vaan vapaaehtoisesti, Jumalan tahdon mukaan, ei häpeällisen voiton tähden, vaan sydämen halusta. Ei herroina halliten niitä, jotka ovat teidän osallinen tulleet, vaan ollen laumalle esikuvina. Niin te, ylipaiminen ilmestyessä, saatte kirkkauden kuihtumattoman seppeleen. Tämä on Jumalan sana. Kiitos.
Toisen pääsiäisen jälkeisen sunnuntain toinen vuosikerta on Johanneksen evankeliumissa luvussa 21 jakeista 15-19 ja sunnuntain yleisotsikkohan on Hyvä paimen. Kun he olivat syöneet, Jeesus sanoi Simon Pietarille, Simon Johanneksen poika, rakastatko sinä minua enemmän kuin nämä? Pietari vastasi hänelle, kyllä Herra sinä tiedät, että minä pidän sinua rakkaana. Jeesus sanoi hänelle, ruoki minun karitsoitani. Jeesus kysyi häneltä toistamiseen, Simon Johanneksen poika, rakastatko sinä minua? Hän vastasi, kyllä, Herra, sinä tiedät, että minä pidän sinua rakkaana. Jeesus sanoi hänelle, kaitse minun lampaitani. Jeesus kysyi häneltä kolmannen kerran, Simon Johanneksen poika, pidätkö minua rakkaana? Pietari tuli murheelliseksi siitä, että Jeesus kolmannen kerran kysyi häneltä, pidätkö minua rakkaana? Ja hän vastasi Jeesukselle, Herra, sinä tiedät kaiken, sinä tiedät, että pidän sinua rakkaana. Jeesus sanoi hänelle, ruoki minun lampaitani. Totisesti, totisesti, minä sanon sinulle, kun olit nuorempi, sinä vyötit itsesi ja kuljit minne tahdoit, mutta kun vanhenet, sinä ojennat kätesi ja sinut vyöttää toinen ja vie sinut minne et tahdo. Näin sanoessaan hän ilmaisi, millaisella kuolemalla Pietari oli kirkastava Jumalaa. Tämän jälkeen Jeesus sanoi hänelle, seuraa minua. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Saarnan runko on tänään tämänlainen. Yksi yleisotsake, jonka jo mainitsin, Hyvä paimen. Toiseksi prologi, johdanto. Kolmantena Pietarin henkilöhistoria lyhyesti. Neljäntenä tekstin Raamatun selitys ja tulkinta. Ja vielä viidentenä lopuksi pari huomiota. Eli yksi yleisotsake. Tätä pyhäpäivää sanotaan Hyvän paimenen sunnuntaiksi. Päivän latinalainen nimi Misericordia Domini on yhtä kuin Herran laupeus, uskollisuus. Se tulee päivän antifonista, eli johdantolauseen alusta psalmista 33 jakeesta 5. Jeesus on hyvä paimen, joka pitää huolen lampaistaan. Ylimpänä paimenena hän lähettää opetuslapsensa huolehtimaan Jumalan laumasta, kristillisestä seurakunnasta, kirkosta. Toiseksi johdanto. Kerrotaan juttua suomalaisesta avioparista. Vaimo valitti miehelleen. Miksi sinä et koskaan sano minulle, että sinä rakastat minua? Mies vastasi. Johan minä olen sen kerran sinulle sanonut, ja jos muutan mielipidettäni asiasta, niin kyllä minä sen sitten sinulle ilmoitan. Toinen tarina. Suomen talvisodan jälkeen Neuvostoliitossa käytiin jälkipyykin pesua. Miten oli mahdollista, että loistava puna-armeija ei ollut pystynyt lyömään yksin suurvaltaa vastaan taistellutta pienen Suomen armeijaa? Aiheesta on kirjoitettu kirja. Puna-armeija Stalinin tentissä, talvisodan jälkipuinti Kremlissä 14-17.4.1940. Kirjan on toimittanut Ohto Manninen ja Oleg Tresovski 1997. Edellisessä esimerkissä testattiin miehen rakkautta naiseen.
toisessa armeijan uskollisuutta neuvostokommunismin ylipäällikölle toveri Stalinille. Nyt tämän päivän evankeliumissa Jeesus testaa Pietarin kohdalla näitä molempia, toisaalta Pietarin rakkautta itseensä ja toisaalta uskollisuutta tehtäväksi antajaansa kohtaan. Apostoli Paavalin sanoin, sitä tässä huoneenhaltijoilta ennen muuta vaaditaan, että heidät havaitaan uskollisiksi. 1 Korintolaiskirje 4.2. Sitten kolmantena lyhyesti Pietarin henkilöhistoria tai henkilöhistoriaa. Miten tähän oli tultu tai mikemminkin jouduttu Pietarin elämässä? Pietarin oman evankeliumin mukaan Markus 1.16-18 veljensä Andreaan ohessa olivat Jeesuksen ensimmäiset opetuslapset. Sitten tulivat mukaan Sepedeuksen pojat Jaakob ja Johannes. Perimätiedon mukaan Markus oli Pietarin tulkki ja Pietari oli harmaana eminenssinä Markuksen evankeliumin taustalla. Siksi sanoin Pietarin oman evankeliumin mukaan. Pietari oli sangviinikko luonne ja esiintyi jatkuvasti opetuslasten puhemiehenä, kun he seurasivat Jeesusta tämän matkoilla ympäri Israelia. Pietari oli nopeasti innostuva, syttyvä ja ei aina muistanut ystäväni Risto Auerman opetusta. Pitäisi enemmän ajatella, mitä sanoo, kuin sanoa, mitä ajattelee. No, joka tapauksessa oli tultu pääsiäisviikolle ja Pietari oli uhonnut Jeesukselle, että vaikka kaikki muut luopuisivat sinusta, en kuitenkaan minä, Markus 14.29. Me tiedämme, miten kävi. Ylipapin pihassa Pietari ihmispelosta lankesi kieltämään Jeesuksen, juuri niin kuin Jeesus oli ennustanutkin. Ennen kuin kukko kahdesti laulaa, sinä kolmesti kiellät minut. Ja hän purskahti itku. En tiedä tarkalleen, mitä Pietari ajatteli, mutta ehkä hän koki, että tämä oli nyt sitten tässä. Ehkä hänelle oli jo välittynyt tämä Jeesuksen viesti ylösnousemuksen jälkeen. Mutta menkää sanomaan hänen opetuslapsilleen, myös Pietarille. Hän menee teidän edellänne Galileaan, siellä te näette hänet, niin kuin hän teille sanoi. Ehkä Pietari, joka alkuperäiseltä ammatiltaan oli kalastaja, ajatteli, että kun tästä Jeesuksen seuraamisesta ei enää hänen kohdallaan oikein tullut mitään, parempi paiskoa niitä hommia, joita jotenkin luuli osaavansa. Pietarin kalaretkelle Genesaretin järvelle Johanneksen evankeliumin mukaan oli lähtenyt 6 muuta opetuslasta, 7 miehen kalaseurue. Koko yö oli mennyt kalastaessa, eikä oltu saatu sintin sinttiä. Aamun sarastaessa Jeesus kohtasi nämä kalamiehet, ja siitä alkoi sitten tämä episodi, joka johti lopulta tähän keskusteluun, testiin, josta päivän evankeliumi meille kertoo. Jo aikaisemmin kutsuessaan Pietarin ja muutkin opetuslapset Jeesus oli luvannut: seuratkaa minua, niin minä teen teistä ihmisten kalastajia, Markus 1.17. Nyt oli edessä uudistettu tehtäväksi anto erityisesti Pietarin osalta. Kolmesti julkinen kieltäminen voitiin korvata, peruuttaa vain 3 julkisella rakkaustestillä ja vakuutuksella. Sitten menen 4. osaan. Tekstin eksegeettis-hermeneuttinen tulkinta, suomeksi tekstin Raamatun selitys ja tulkinta. Kuva kalastajasta vaihtuu nyt kuvaksi paimenesta, ja samalla opetuslasten tehtäväkenttään toimenkuvaan luetaan myös niiden hoitaminen,
jotka he ovat saaneet voittaa Jumalan valtakuntaan. Jeesus teki Pietarille yksinkertaisen ja samalla tutkivan kysymyksen. Se oli yksinkertainen siksi, että se koski vain Pietarin sydämen asennetta Jeesukseen. Mutta samalla se oli myös syvällisesti tutkiva, sillä Pietari ymmärsi Jeesuksen tietävän hänestä kaiken. Meillä on suomen kielessä vain yksi rakkautta merkitsevä sana, mutta kreikan kielessä on 3 tai jopa 4 rakkautta kuvaavaa sanaa. Eros, storge, phileo ja agape. En käy tässä selittämään lähemmin näitä kaikkia. Ei pidä tyhjentää koko pajatsoa yhdellä kertaa. Johanneksen tekstissä näistä 4 agapeo ja phileo tulevat esille. Jeesus valitsi voimakkaan sanan agapao, jota Uudessa testamentissa käytetään erityisesti Jumalan rakkaudesta. Pietari sen sijaan vastasi yleisemmällä sanalla phileo, pitää rakkaana. Pietarihan oli luvannut, että vaikka kaikki muut jättäisivät Jeesuksen, hän ei sitä tekisi. Markus 14:29. Ja oikeastaan vielä enemmänkin. Vaikka minun pitäisi kuolla sinun kanssasi, minä en ikinä kiellä sinua. Markus 14:31. Kieltämisensä jälkeen hän ei enää ollut yhtä varma itsestään. Itsevarmuus oli kokenut Pietarilla kovan kolahduksen ja itseluottamus oli tipotiessään. Nyt Jeesus alkaa rakentaa uudelleen Pietarin uskoa, joka nöyrästi näkee oman rajallisuutensa. Mutta toisaalta saa varmuuden siitä, että Herra edelleen rakastaa häntä ja vahvistaa tulevassa palveluksessa paimen virassa. Pietarin uskon vahvistaminen kuvataan Johanneksen luvussa 21, jakeissa 15 ja 17, jotka olivat tässä tekstissä. Jeesus toisti kysymyksensä, mutta siinä on nyt muutamia eroja. Hän ei uudistanut sanoja enemmän kuin nämä muut. Sanojen ruokin minun karitsoitani sijasta hän sanoi nyt kaitse minun lampaitani. Kysymyksen kertaamisen tarkoituksena oli epäilemättä herätellä Pietaria. Hän oli luvannut seistä lujana, vaikka muut pettäisivät. Mutta nyt Jeesus kysyikin, rakastiko hän ylipäänsä mestariaan. Jeesus esitti kysymyksen 3. kerran. Mutta nyt Jeesus laskeutui Pietarin tasolle ja käytti sanaa phileo. Tällä kertaa Pietari sai kehotuksen ruokkia Jeesuksen lampaita. Ruokkia minun lampaitani. Pietari tuli murheelliseksi, kun kysymys uusiutui 3. kerran. Mutta tämä murhe oli lopulta Pietarille hyväksi. Kysymyksiä niin kuin kieltojakin oli 3. Sen parempaa tentaattoria kuin Jeesus itse ylösnousseessa persoonassaan emme voi ajatella olevan olemassakaan. Ja Pietarille se oli lopulta hyväksi ja eduksi. Ei ole aivan merkityksetöntä, että Jeesus puhutteli häntä nimellä Simon, Johanneksen poika, eikä Pietari, Keefas, Kallio. Pietari oli saanut tuntea ja katkerasti huomata heikkoutensa, mutta hän tiesi enemmän. Hän tiesi Jeesuksen tuntevan hänen sydämensä
hänen halunsa, tahtonsa rakastaa mestariaan. Hän oli langennut, mutta hänen uskonsa ei ollut rauennut tyhjiin. Jeesus tiesi sen. Luukkaan evankeliumin luvussa 22 jakeessa 32 Jeesus sanoo, nimenomaan Pietaria tarkoittain, minä olen rukoillut puolestasi, ettei uskosi raukeaisi tyhjiin, ja kun olet palannut takaisin, vahvista veljiäsi. Pietari oli myös selvillä siitä, mitä Jeesus oli hänelle sanonut. Hänen masennuksensa ei johtanut epätoivoon, kuten kävi Juudakselle, vaan uuteen nousuun ja hengelliseen kasvamiseen ja kypsymiseen armossa ja uskossa. Pietari oli langennut, mutta yksin Jumalan armosta hänen kutsumuksensa uudistettiin, ja hän sai kauan palvella mestariaan Jeesusta. Nyt tässä dialogissa, vuoropuhelussa Jeesuksen kanssa, hän sai tietää, millainen kuolema häntä odottaisi palvelutehtävänsä lopulla. Jeesus ei puhunut maallisista eduista ja ollut kuten jotkut aikamme menestyteologit, jotka Jumalan nimissä antavat katteettomia lupauksia ihmisille. Ja sitten kun reaalitodellisuus ei annakaan ihmisille sitä, mitä luvattiin, ei kukaan ota tästä vastuuta. Vastuu sysätään ihmisille itselleen ja selitetään sen johtuvan jostakin tunnustuksettomasta synnistä tai epäuskosta. Jeesus ei ole tällainen kaupustelija. Hän lupasi Pietarille kuitenkin pitkän elämän ja sen jälkeen kuoleman Kristuksen nimen ja uskon tähden. Ehkäpä tämä lupaus herätti hänessä turvallisuuden tunteen, kun hän pian helluntain ja Pyhän Hengen vuodatuksen jälkeen joutui yhdessä muiden apostolien kanssa ylipappien ja saddukeusten vangitsemaksi ja yleiseen vankilaan heitetyksi. Apostolien teot 5.18. Mutta yöllä Herran enkeli vapautti heidät ja vei ulos. Tai miten apostoli Jaakob surmattiin Herodes Agrippan toimesta apostolien tekojen luvussa 12 jakeessa 2. Vaikka Pietarikin vangittiin samassa luvussa jakeessa 4, hänet enkeli taas pelasti mestaukselta seuraavissa jakeissa. Pietari tiesi, ettei kukaan voisi riistää hänen henkeään niin kauan kuin hän oli vielä nuori. Hänen elämänsä, niin kuin kaikkien meidän muidenkin Jeesuksen seuraajien elämä, oli ja on viime kädessä aina ja kaikkialla Jumalan kädessä. Vasta kun Jumalan aika oli, tuli Pietarille kutsu ajallisen elämän päättymiseen. Pietari sai kirkastaa Jumalaa elämällään ja kuolemallaan. Minkä kaltaisella kuolemalla osoittaa, että edellinen jae tarkoitti ristiinnaulitsemista? Ei tässä eikä missään muuallakaan Raamatussa kerrota yksityiskohtia Pietarin kuolemasta. Meillä on tallennettuna perimätietoa Eusopiuksen kirkkohistoriassa, jossa kerrotaan sekä Pietarin että Paavalin kuolemasta keisarin Neron vainoissa Roomassa 60-luvulla järkeen Kristuksen. Perimätieto tietää kertoa myös, että Pietari olisi ristiinnaulittu pää alaspäin. Hän pyysi surmaajiaan naulitsemaan hänet siten, sillä hän piti itseään arvottomana kuolemaan samalla tavalla kuin hänen rakas mestarinsa. Jeesuksen sana, seuraa minua, oli Pietarille uudistettu kutsu, jolla oli syvä hengellinen merkitys uskossaan uudistuneelle apostolille.
Sitten vielä viidenneksi lopuksi pari huomiota. Olen tullut elämäni aikana osaksi oman henkilöhistoriani kokemuksen kautta, osaksi toisten ihmisten elämää seuraamalla, ja erityisesti olen kirjoista lukenut, että meidän, se on minun rakkaus, on usein hyvin häilyväistä, epävakaata ja joskus suorastaan petollista. Ei siinä useinkaan ole mitään ansiollista ja kehumista. Siksi pappi vihkiessään avioparia avioliittoon ei kysykään. Tuntuuko sinusta nyt siltä, että sinä haluat rakastaa aviopuolisoasi, kunnes kuolema erottaa teidät? Pappi kysyykin, tahdotko sinä rakastaa ja niin edelleen. Toinen vielä paljon tärkeämpi asia on tämä. Ajattelen kristuskeskeisenä kristittynä, että ainakin minulle on paljon tärkeämpää, että Jeesus rakastaa minua, kuin se, rakastanko minä omalla vajavaisella rakkaudellani häntä. Ensimmäisen Johanneksen kirjeen 14. luvun jakeissa 10. Evankeelinen uskon ymmärryksemme avautuu tästä Raamatun sanasta. Siinä on rakkaus, ei siinä, että me olemme rakastaneet Jumalaa, vaan siinä, että hän on rakastanut meitä ja lähettänyt poikansa meidän syntiemme sovitukseksi. Miten sen nyt vielä kiteyttäisin? Tykkääkö Jeesus sinusta? Oletko sinä hänelle rakas? Mitä sinä vastaat hänelle tähän kysymykseen? Aamen. Tunnustamme yhdessä pyhän kristillisen uskomme apostolisen uskon tunnustuksen sanoin. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikki valtiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin. Astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Aamen. Yeah.
saamme nyt rukoilla niin kuin Herramme Jeesus Kristus on itse meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ottakaa nyt vastaan Herran siunaus. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.